Tervetuloa tänne Mikael Agricolan kirkkoon. Tänään me ajateltiin näyttää teille, mitä kaikkea jännää täältä kirkosta löytyy. Kun sä kuljet kaupungilla, niin kannattaa katella ympärilleen. Voi huomata paljon sellaista, mitä ei arvaakaan, että voisi olla. Niin kuin esimerkiksi nämä meidän Agricolan kirkon fossiilit. Oikosarvet oli aikoinaan yleisiä Suomenkin lähivesillä. Niiden fossiileja on säilynyt ainakin Virossa ja Ruotsissa kalkkikivessä. Ja siitä kalkkikivessä on rakennettu yllättävän monia helsinkiläisiäkin rakennuksia. Meillä täällä Mikael Agricolankin kirkon lattiassa voi nähdä vielä näitä fossiileja. Kivilattioissa voi näkyä tällaisia oikosarven kuoren jälkiä. Osa niistä on voinut kasvaa aika isoiksikin. On jopa sellaisia 9-metrisiä jättiläisiä ollut olemassa, tai sitten tällaisia muutaman senttimetrien mittaisia. Monissa kirkoissa voi nähdä katossa roikkumassa tämmöisen laivan. Niitä kutsutaan votiivilaivoiksi, ja niitä näkee erityisesti rannikkoseutujen kirkoissa. Yleensä seurakuntalaiset on lahjoittanut niitä joko kiitokset siitä, että on autettu merihädässä, tai ihan vaan onnistuneen merimatkan kunniaksi. Näitä laivoja on myös käytetty rukouselämässä. Niiden avulla on muistettu hukkuneita ja kotoa pois olevia. Tämän meidän laivan nimi on Fortuna ja se oli kauppalaiva, joka haaksirikkoutui 1822, mutta kaikki siellä olleet pelastu. Fortuna ehti olla vesillä 11 vuotta ja se kuljetti puuta Espanjaan ja sieltä Suomeen suolaa. Mikael Agricolan kirkon torni nousee 103 metrin korkeuteen merenpinnasta. Reitti torniin ei ole helppo. Matkalla ylös on kierreportaita, lankkupolkua, puisia portaita ja ihan ylhäällä vain tikkaat. Tämä meidän kirkko, jota tuttavallisemmin kutsutaan kolaksi, on jo 85 vuotta vanha. Sen on suunnitellut Lars Sonck, ja kirkko on vihitty käyttöön 14. huhtikuuta 1935. Kirkko on muurattu punatiilestä ja tyyliltään se on vähäeleistä art decoa. Kirkon torni on Tehtaankadun puoleisessa päässä. Torni kohoaa maanpinnasta 97 metrin korkeuteen ja tosiaan merenpinnasta 103 metriin. Sodan aikana eteläisen Helsingin maamerkki eli Agricolan torni osoittautui riskiksi. Vihollislentäjät olisivat pystyneet suunnistamaan kauas näkyvän tornin avulla. Siksi tornin piikkimäinen 30-metrinen yläosa laskettiin tornin sisään, jolloin viholliset eivät pystyneet käyttämään sitä suunnistuspisteenä. Torni oli vuosia alas laskettuna. Kun se viimein nostettiin ylös, niin taljat purettiin, eli tornia ei voi nykyään enää laskea alas. Kolan tornissa on 3 kirkon kelloa, joista suurin painaa 1900 kiloa. Kuten huomaatte, tornia ei ole suunniteltu retkikohteeksi. Nyt pääsitte hiukan kurkistamaan yleensä suljettuun tilaan. Täällä on paljon pölyä ja vähän talotekniikkaa. Tornissa tuntuu vähän siltä, kuin aika olisi pysähtynyt. Uutta tekniikkaa lukuun ottamatta voi melkein kuvitella käyneensä aikamatkalla vuodessa 1935. Ristin alta löytyy paljon historiaa, mutta ennen kaikkea ristin alla on hyvä olla nyt. Risti on Jeesuksen merkki. Jeesus antaa tulevaisuuden ja toivon.